Jes, hei kiitos Vapa ja nostan hattuun muuten tuon Zero Trustin ääntämisestä. Se oli paljon parempi kuin mun ralli versio Mutta hei, huomenta kaikille. Mun nimi on Ilari Karinen ja mulla on tässä kollegaat Markus Saaristo ja Markus Lintuala. Niin meillä on aiheena, että tota, Zero onko se uusi hopealuoti, luoti, saako sitä kaupan hyllyltä? Ennen kuin lähdetään, lähdetään pureutuu tarkemmin ehkä tähän aika, aika ajankohtaisenkin kysymykseen, niin pienenä alustuksena en, en voi malttaa, malttaa kiusausta lähteä liikkeelle tästä tuota, aika klassisesta perimeetterivertauksesta. Eli perimeetterissä, kun puhutaan, niin puhutaan tietoturvan kontrolli- ja tarkastuspisteistä. Ja, ja on pitkään puhuttu vertauskuvana sitä, että et, tuota, sellainen perinteinen ö, tuota, linnanmuurityyppinen perimeetteri ei nykypäivänä niin kuin, vastaa niihin tietoturvatarpeisiin ja haasteisiin. Ja... Se, mikä tässä on mikä mun mielestä niin nykypäivänä, kun puhutaan digitalisaation kehittymisestä, niin mä jopa nostan tärkeämmäksi, että ei se ole se, etteikö välttämättä siitä perimeetteriä voitaisi puolustaa tuolla tiukkaa linnaa. Puhutaan paljon siitä, että enemmän tai myöhemmin, jos vaikka hyökkää, jolloin isot resurssit käytössä, niin se voi päästä läpi. Mutta mä nostan siihen kyllä vielä toisen tärkeän elementin, se on aika. Eli se, että et miten pitkään tuommoisen tiukan rajan tai muurin sisällä toimiva yhteisö, isompi tai pienempi, pystyy ylipäätään toimimaan. Ja kun me katsotaan nykypäivän digitalisoituvaa ja globalisoituvaa yhteiskuntaa, niin on aika helppo nähdä, että, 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 että yhteisö ei voi toimia, jos ei se pysty tehokkaasti liikkumaan sen yhteisön eri osapuolien kanssa. Ruoka loppuu kesken, vesi loppuu kesken, terveyshuolto pitää toimia. Eli, eli Sinne muurien sisään linnottautuminen ei nykypäivänä riitä. No miten tämä sitten peilautuu ö, organisaation, tyypillisen organisaation, siihen digitaaliseen ekosysteemiin? Niin tyypillisellä organisaatiolla nykypäivänä sillä on tavalla tai toisella jonkunlainen yritysverkko olemassa. Se voi olla jossain omassa konesalissa, se on jonkun toisen konesalissa, se on pilvessä, mutta mut, yritysverkko edelleen on. Mutta sitten me lähdetään laajentamaan sitä sanotaan digitalisoituvan liiketoiminnan ekosysteemiä, mitä kaikkea siinä ympäriltä löytyy, niin jos peilataan pelkästään tähän meidän vallitsevaan pandemia-aikaan, työntekijät tekevät työtään yhä enemmän ja enemmän etäkonttoreilta, kotitoimistolta, käytetään paljon mobiilipäätelaitteita, hyödynnetään paljon erilaisia SaaS-sovelluksia. Ne varsinaiset asiakkaat, se, se mitä se kyseinen organisaatio, mitä palveluita se ei ikinä tuottaakaan. Asiakkaiden pitää pystyä asioimaan. Ja, ja nyt kun katsotaan, katsotaan digitaalisia palvelut, niitä pitää olla toiminnassa 247. Ja itse asiassa tuo IOT-laitteetkin on aika hyvä esimerkki siihen, että kun me puhutaan, puhutaan näiden uuden tyyppisten perimeetterien merkityksestä. Uuden tyyppiset perimeetterit eivät tule korvaamassa vanhoja. Esimerkkinä IOT-laitteet hyvänä esimerkkinä ei-hallittuja laitteita. Niissä tarvitaan myös sitä verkon tietoturvakontrollia, mutta sen rinnalle tulee koko ajan uusia. Ja sitten pilvipalvelut. On se sitten infrastruktuuria, sovelluksia, alustoja, mitä pilvipalvelussa pyöritetään. Siellä pilvipalvelu, siellä kapasiteetissa olevia ratkaisuja, niiden pitää tehokkaasti toimia yhteen sen organisaation kaikkien muiden järjestelmien kanssa. Ja itse asiassa myös erilaiset partnerit, alihankintaketjut on mielenkiintoinen esimerkki, koska nämä pitkät ketjut ja niihin kohdistuvat uhat ja riskit, niistä on saatu myös aika varoittavia esimerkkejä ihan viimeisenkin vuoden aikana. Tämä kaikki mun mielestä niin korostaa ja tähtää siihen, että me puhutaan nykypäivän digitalisoituvan liiketoiminnan tällaisista transaktioketjuista. Ne on pitkiä, ne on monimutkaisia ja meidän pitää ulottaa se tietoturvan hallinta ja valvonta sen transaktioketjun kaikkiin keskeisiin elementteihin. Se ei ole vain enää se verkko, se verkko on yksi keskeinen osa, sen rinnalle meille tulee uusia perimeettereitä, kuten laitteet, identiteetit ja sovellukset, ylipäätään se data. Mutta hei, mistä siinä Zero Trustissa on siis oikein kyse? Siirraasti yleensäkin, kun mietitään sitä, niin se koostuu erilaisista asioista. Siinä on kolme pääprinsiippiä, mitä tarkastellaan eri kulmista. Aina toistuu se, että vahvistetaan aina kaikilla saatavilla olevilla tiedoilla, että se identiteetti tai laite tai mikä onkaan minne aksessoimassa, niin se on sitten täysin oikea ja se vastaa niitä, mitä me vaaditaan. Toinen tärkeä on tuo use least privilege access, ja tässä me varmistetaan, että se, joka tulee, se käyttäjä, identiteetti, sillä on just sen verran oikeuksia ja just silloin, kun niitä tarvitaan. Me ollaan tähänkin mennessä pyritty minimoimaan oikeudet ja menty minimioikeusperiaatteella, mutta sen lisäksi, että meillä on minimioikeusperiaate, niin meillä on minimiaikaperiaate myös niissä oikeuksissa. Kolmas tärkeä juttu on assume preach, eli oletetaan, että se meidän ympäristö on jo murrettu. Eli siinä kohtaa, kun me suunnitellaan uutta jotain sovellusta, uutta infrastruktuuria, jotain muuta, niin suunnitellaan se siitä lähtökohdasta, että se on jo murrettu. Siinä kohtaa, kun se kaikin pahin mahdollinen tapahtuu, niin se niin sanottu blast radius, eli miten isolle alueelle hyökkäjä pääsee, niin rajoittuu siihen yhteen järjestelmään. Ja tämä on se, mitä me halutaan minimoida. Tärkeitä asioita sen lisäksi on keskittää pääsynhallinta yhteen paikkaan. Meillä on yhdet identiteetit pelkästään sekä sitten, miten me hallitaan dataa. Data pitää luokitella, että me voidaan hallita sitä skaalamaisesti. Ja katsotaan kohta vähän esimerkkein, että miten me muun muassa voidaan tätä datan hallintaa tehdä sitten skaalalla. Otetaan tuosta noin, Markus, pieni esimerkki sitten, että miten tämä... Homma sitten rokka. Joo. Eli meillä on tässä tämmöinen yksinkertainen esimerkki tehty tähän näin, että miten tämä teoriassa pitäisi mennä ja miten se sitten usein menee. Menee kuitenkin reaalimaailmassa, eli lähdetään tästä liikkeelle. Meillä on tämmöinen skenaario, missä ensimmäisenä käyttäjä saa sähköpostin. Se voi tulla sitten vaikka jostain automaatiojärjestelmästä, se voi tulla toiselta käyttäjältä, mutta yleensä se kuitenkin on tarkoitus, että siinä on jotu, jotu, jotain pyydetään vaikka tekemään. Se voi vaikka sanotaan että on joku HR-järjestelmä, pyytää päivittää tietoja tai vastaavaa. No sen, että se toimivuus ja se käytettävyys on siinä, niin siinä on monesti myös se linkki sit mukana siihen, että mikä se järjestelmä on, mihin sun pitää kirjautua, jotta sä saat sen asian tehtyä. Ja käyttäjä klikkaa linkkiä, päätyy sinne kirjautumissivulle ja siellä kirjautumissivulla sitten antaa ne tunnuksensa siihen, jotta pääsee kirjautumaan siihen järjestelmään. No koska se sisältää sitä sensitiivistä tietoa, niin se on tietysti sitten suojattu asianmukaisesti vahvalla autentikaatiolla ja Tämä on ihan nykypäivää näissä, näissä että loppukäyttäjä tietää, että sieltä voi tulla tämmöinen MFA-challenge ja hyväksyy sen. Ja tietysti tämän jälkeen se loppukäyttäjä pääsee sinne palveluun, mihin oli menossakin, niin sisälle niillä oikeuksilla, mitä käyttäjällä on. Ja tämä meni aika yksinkertaisesti sujuvasti ja näinhän se oletetaan, että se teoriassa menee. Jes, otetaan mentimetteriin siihen kysymys, että onko teillä käytössä vahvaa tunnistautumista organisaatiolla? Ja onko kaikilla, onko vain pääkäyttäjille vai eikö ole. Käykää vastaamassa, käydään kohta läpi. Tuo skenaario, mitä Markus kävi tuossa just läpi, niin toi on hyvin tyypillinen, mistä ollaan jo pitkään puhuttu. Mutta miten se todellisuudessa menee? Niin se menee hyvin vahvasti niin, että sieltä tuleekin kalasteluviesti. Ja tällä kalasteluviestillä sitten pyritään kertomaan, että hei, annatko ne tunnuksesi, tai klik, mene ensinnäkin minun sivulle ja sitten anna tunnuksesi tänne. No käyttäjä syöttää tunnukset sinne, ihan perinteistä. Sitten reaaliaikainen kalasteluuhka, myös tämmöinen näin vahvan tunnistautuminen, tunnistautumisen kalastelu, niin saadaan murrettu se lukko, saadaan murrettu se vahva tunnistautuminen. Ja tämän jälkeen meillähän on avoin ovi kaikkiin sovelluksiin, mitä me halutaan käyttää, missä me halutaan käyttää ja mi mihin se käyttäjä pääsee just sillä aikaa, kun mihin hän on menossa. Eli tämä on se perinteinen MFA-skenaario, mikä on ollut ja onko tämä enää riittävä, niin me kohta päästään siihen. Mutta katsotaanko Markus noin mentimetterin tulokset Joo. läpi? Katsotaan. Tuossa tota. on tosiaan aika oletettavastikin tämä meni, että aika paljon sitä näyttää olevan nykyään käytös kaikilla, en ihmettele. Se, mikä ehkä itselle tulee mieleen tässä on sitten tietysti se, että kun sanotaan, että se on kaikilla, niin itse tunnistaa aina riskinä sen esimerkiksi, että siellä voi olla sellaisia käyttäjiä, kuten jotain, voi olla ihan historia tai jostain liiketoimintavaatimuksista johtuu esimerkiksi yhteiskäyttötunnuksia tai vastaavia, mihin sitä ei voida ottaa käyttöön, niin Ehkä itse kiinnittäisin sitten huomioon seuraavaksi niihin, että kun meillä on loppukäyttäjät suojattu, niin mitä näille tehdään? Kyllä, kyllä. Se on sitten se seuraava juttu, että yleisestikin tuossa salasena skenaariossa on se, että jos me tehdään, mennään askelta pidemmälle, osa myös zero on passwordless, eli me otetaan salasena pois kokonaan, tehdään se tunnistautuminen muilla keinoin, niin silloin me tata, tata, päästään siihen tilanteeseen, että itse asiassa emme voida syöttää siihen kalastelusivulle niitä salasanoja, kun ei me tiedetä tai näin. Kyllä. Että ihan tällaisena niin live-elämän esimerkkinä, niin eilen julkaistiin mikrostin henkilökohtaisiin tunnuksiin, niin toisella muus mahdollisuus, eli sä saat sen kokonaan pois sieltä. Et tällaista tapahtuu näin. Ei edes valmistauduttu tätä tässä kertomaan, mutta kerronpahan nyt kuitenkin. Eli koko aika maailma kehittyy. Mutta katsotaan Zero Trustin näkökulmasta sitten vähän tarkemmin, mitä toi, toi oli. Eli jos tämä sama skenaario mietittäisi edistyksellisillä tietoturvatyökaluilla, niin me saadaan siitä sähköpostista, mikä sieltä tulee, me saadaan hiidertiedot, tiedot ne otsaketiedot, kuka lähettänyt, mistä lähettänyt, onko se lähettäjä autentikoinut itsensä, onko se lähettävä palvelin, mistä se sähköposti tulee, niin onko se luotettu sen lähettävän organisaation mielestä. Ja näin me pystytään varmistumaan siitä, saada tietoa, että onko se aito vai onko joku yrittänyt vaikka sitten tekaista sen sähköposti. No sitten siinä kirjautumisvaiheessa me saadaan tietoa siitä, että kuka käyttäjä on kirjautumassa ja millä laitteella hän on kirjautumassa, jopa millä selaimella, millä selainversiolla. Me saadaan lokaatiotieton, eli mistä IP-osoitteesta hän tulee, sitä kautta maa, kaupunki ja niin edelleen. Okei, voi olla kaike, kaikkia VPN-yhteyksiä, jolloin toi hämääntyy, mutta me pystytään silti saamaan tosi paljon tämmöistä niin sanottua metadataa, Millä me voi, mitä me voidaan hyödy, hyödyksi käyttää sit myöhemmissä vaiheissa, kun me tunnistetaan ja pyritään antaa sille käyttäjälle just oikeanlainen pääsy siihen ympäristöön. Vahvan tunnistautumisen aikana, nämä on edelleen kaikki ihan älyttömän tärkeitä poitteja, niin me voidaan tunnistaa se metodi. Jos me mietitään vahvan tunnistautumisen metodeja, niin tekstari, puhelut tai tällainen, niin. Ne ei ole niin hirveän luotettavia kuin esimerkiksi notifikaatiopuhelimeen tai tämmöinen haaste tai sitten joku muu vastaava, vaikka fyysinen tunnistautuminen sillä laitteella ja vaikka biometriikalla. Että mikä on se metodi, millä me tehdään se vahva tunnistautuminen? Ja menikö se läpi vai eikö se mennyt läpi? Tuo on tosi tärkeä myös sen takia, että onko se vaikka kymmenen kertaa yritetty päästä sisään, eikä onnistuttu ja yhdessä meni sisään. Niin tutkittaessa tällaista niin kuin, eh, mahdollista tietomurtoa, niin toivo olla yksi tosi iso ja tärkeä osa nähdä, että miten se on sitten mennyt. Sitten kun me päästään sinne sisälle, niin me tiedetään, että mihin dataan, minkä tyyppiseen dataan ollaan menossa. Mä puhuin siitä datan luokittelusta tuossa aiemmin. Niin eli meillä on luokiteltu dataa, niin me voidaan kyllä skaalamaisesti hallitakaan sitä, että mihin käyttäjä on menossa ja millaiset käyttöoikeudet ja käyttötilanteen siihen tarvitaan. Tarvitaanko me hallittu laite, tarvitaanko me valvottu sessio tai muuta vastaavaa. Vai estetäänkö me kokonaan pääsy, ellei että saa yrityksen verkossa johonkin erittäin, erittäin korkean rajoitteisiin dataan. Okei, se me voidaan vaatia se verkko ja hallittu laite myös. Siinä on paljon eri skenaarioita. Sovellus, infra, me voidaan näihin kaikkiin ottaa kantaa sen puitteissa, kun me tiedetään, meillä on sitä metadataa on olemassa. Otetaan tuota noin toinen mentimeter tuohon noin nyt aktivoidaan ja onko teillä käytössä käytännössä noita edistyksellisiä tietoturvatyökaluja nyt tai tulevaisuudessa? Miten te niitä valvotte, koska ilman valvontaa tai että katsottiin te perään, niin ei se välttämättä toteudu ihan hirveän hyvin se kokonaisuus. Mutta tämä -tä, -tä oli tota, hyvä, hyvä pointti tämä tosiaan, että miten sitä, sitä, on sitten käytössä, että kun tätä dataa täältä tulee. Eli lähtökohtaisesti se on siitä, että kun meillä on näitä datapisteitä, niin aletaan keräämään sitä johonkin keskitettyä paikkaa. Se voi olla sitten tämmöinen data niinku tietoturvadataleikki tai miksi sitä haluaa kutsua, mutta pääsääntö, tai pääasia on, että me kerätään se johonkin, että me voidaan sitä sitten hyödyntää. Tuossa niin kuin sanoitkin, sanoitkin siitä justi, että kun näitä on, niin onko se sitten oikeasti näin ja varsinkin, että kun se kerätään, niin valvotaanko sitä, niin on sitten se kysymys, mihin katsotaan kohta vastaukset, mutta tässä kun katsotaan tätä ajatus, niin se, että kun mentiin sitten teoria, teoriasta tavallaan, miten tämän pitäisi toimia, käyttäjä pääsee sinne, sinne tuota palveluun sisään, niin kuitenkin meidän ei, me ei pidä luottaa siihen, että se käyttäjä on se, ketä se käyttäjä väittää olevansa, vaan kyseenalaistetaan myös sitä ja Silloin me voidaan hyötykäyttää sitten näitä pisteitä, mitä me ollaan kerätty. Tuossa on noita hyviä esimerkkejä, mutta mä annan tästä yhden lisää esimerkiksi, että käyttäjä on kirjautunut palveluun, niin katsotaan vaikka, että mistä käyttäjä kirjautuu. Onko se kirjautunut ennen semmoisesta maasta? Kirjautuksen esimerkiksi jollain selaimella, millä se on aikaisemmin kirjautunut? Ja se voi olla jo semmoinen niin kuin anomaali siellä, että me aletaan niin kyseenalaistaa, että voisikohan tässä kuitenkin olla taustalla jotain, mitä se ei ole. Eli me päästään sitten siihen, että me aletaan tutkimaan ja tietysti sen datan pohjalta, kun me tutkitaan, niin, niin, niin voidaan sitten tehdä myös toimenpiteitä. Eli jos me havaitaan, että hei, että tämä käyttäjä saattaakin olla, että se ei ole se, ketä se väittää, niin sitten me tota, voidaan esimerkiksi sen käyttäjän salasana resetoida, me voidaan eristää se käyttäjä pois sieltä ö, verkosta ja palveluista ja lähteä sitten, sitten tota, tekemään vielä tarkempaa tutkintaa ja katsoa. Se, mikä on aina mun mielestä hyvä ymmärtää sitten, niin on se, että täällä on näitä muita palveluja, varsinkin näitä pilvipalveluja, kun puhutaan tästä identiteettipuolesta, niin Mihin sillä käyttäjällä on ollut oikeus? Eli onko käyttäjällä ollut oikeus johonkin tämmöisiin muihin järjestelmiin, ja varsinkin, että millä tasolla se oikeus on ollut. Ja meidän pitää ymmärtää, että onko se käyttäjä käynyt näissä palveluissa. Eli sitten lähdetään katsomaan myös näiden muiden palveluiden osalta, että mitä se käyttäjä on mahdollisesti tehnyt siellä, jotta ymmärretään sitten se, se impakti, mikä sillä on voinut olla sillä hyökkäyksellä. Mutta tota, hei, katsotaan vähän noita tuloksia Joo, tässä katotaan. vaiheessa. Siellä hyvin. 60 pinnaa melkein on sitä mieltä, että tota, kyllä ja valvotaan jatkuvasti, mikä on aivan loistava tilanne siellä. Eli, eli nämä on käytössä. Ö, pinnaa on, että valvotaan silloin tällöin. Se on, sekin on hyvä juttu, mutta se, että kyllä niin kuin ei vaan automaatio ei pysty vaan kaikkea tekemään, se on vaan fakta tänä päivänä ja, ja tuon tota, tota, suhteen, tietoturvavalvonnan suhteen. Siellä on kuitenkin ja taustalla, varsinkin kohdennetuissa hyökkäyksissä, mm. niin siinä on sellaista kilpajuoksua sitten, Äm, mutta kyllä mä näen, että tuossa noin voisi vetää tälle yhteen, että vielä olisi niinku tekemistä ja sen käyttöön ottamista ja nimenomaan enemmän niinku siitä irti ottamista. Me ollaan ehkä lisenssit hankittu, mutta onko meillä kaikki siitä niinku käytössä, kaikki tehot irti siitä, mistä me maksetaan? Tämä on hyvä kysymys ja tästä varmaan päästäänkin tähän sitten, mikä on, on myös meidän esityksen tämä kysymys ja aihe ollut tässä näin, että No, saadaanko tätä Zero Trustia sitten tota suoraan hyllystä? Ja meidän mielestä saadaan ja ei saada. Saadaan ja ei saada. Tämä on vähän ehkä ristiriitainen vastaus, mutta tulee siitä, että kyllä, koska jos me mietitään sitä, niin tätä on rakennettu paljon sisään erilaisia tuotteisia. Hyvä esimerkki tästä on vaikka Microsoftin 365-palvelut. Siellä on jo tätä ideologiaa rakennettu sisään niihin, niihin komponentteihin. Mutta... Se, missä tämä ei tietysti toteudu, niin se, että ei se ole oletuksena siellä päällä ja käyttökelpoinen, vaan se tarvitsee sitten asioita. Oletko samaa mieltä? Kyllä. Ehdottomasti. Että kyllä, se, kyllä se täytyy käyttöön ottaa ja, ja tämän tyyppistä. Että siinä on myös se, että sirotrasti, kun se ei ole, sä et saa sitä kaupan valmiina, vaan se vaatii suunnittelua. Se on jokaiselle organisaatiolle omanlainen tie. Se on tapa tehdä asioita ja kun niitä lähdetään tekemään, niin ei sulla ole maalia. Maailma ei tule ikinä valmiiksi tämän osalta, sen voi luvata, mutta se on vain niin tapa tehdä asioita. Tästä on pitkään puhuttu Cirotrastista. Ehkä teknologia on nyt kyvykäs siihen paremmin niin kuin ottaa tätä vastaan. ja Sanoisin, että paljon miettikää, mikä on se teidän organisaation Chiro trust lähestyminen ja miten te siinä edest, ed, etenette. Ö, ellette te suunnittele ja ota niitä käyttöön, niin se Chiro Trust on yksi hypesana muiden hypesanojen joukossa, mikä on ihan täyttä faktaa. Hyvä. Hei, yhteenvetona, niin toivottavasti toi esimerkki, mitä katottiin tuosta digitaalisesta transaktioketjusta. se oli tällainen sähköposti, identiteetin käyttö, kirjautuminen, MFA. Niin toivottavasti se herätti ajatuksia, että, että minkälaisista digitaalisista transaktioketjusta me nykypäivänä puhutaan. Ja mä niin korostan sitä, että, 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 että tämä Zero Trust ei tarkoita sitä, että ne perinteiset perimeetterit on kuollut, vaan niiden rinnalle tulee uusia perimeettereitä, koska meidän pitää pystyä hallitsemaan sen koko ketjun tietoturva. No, miten me voidaan Elisalla tauttaa auttaa tässä asiassa, niin, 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 mä nostan esimerkkinä Lintola Markus kouluttaa meidän asiakkaita, pitää Zero Trust työpajoja, millä määritellään. Määritellään paljon muutakin kuin sitä teknologiaa. Määritellään niitä toimintatapoja, prosesseja, valvontaa, jne. Eli tuodaan myös se, se valvontaelementti ja ne prosessit siihen mukaan, koska kyseessä on kuitenkin toimintatapa, ei vain teknologia. Toinen hyvä esimerkki, miten me autetaan meidän asiakkaita, niin mä kehotan tänään, menkää katsoa noita Elisan kyberturva-aiheisia demoja. Meillä on 11.45, kovan luokan Elisan valkohattohakkeri Vesiloman Jarkko vetää kyberhyökkäysdemon. Ja sitten meillä on neljä kappaletta puolustusdemoja, missä me tähän samaan, samaan teemaan liittyen näytetään konkreettisesti, miten me voidaan meidän Elisan kyberturvakeskus 247 havaitse, reagoi, palaudu palvelukokonaisuuden kautta, niin auttaa asiakkaita, huolehtiin, että se digitaalisen transaktioketjun jokainen elementti, jokainen oleellinen elementti on katettu. Ja näihin loppusanoihin, niin, niin, niin rohkaisen kaikkia lähtemään Zero Trust-matkalle, me voidaan auttaa, jos haluat jatkaa keskusteluita, Meihin saa yhteyden, se voi olla joko Elisa-yhteyshenkilön kautta, tai sitten jos ei sellaista löydy, niin siinä on meidän sähköpostiosoitteet. Paiskatkaa sähköpostia, me autetaan kyllä, että asia saadaan käyntiin. Hei, kiitos. Kiitos.